Hyvää iltaa ja tervetuloa seuraamaan syksyn toista Metsätalk-keskustelua. Tänään puhutaan tabuista ja siitä, minkä takia joistain aiheista on vaikeaa tai lähes mahdotonta puhua ääneen. Seuraavan tunnin aikana keskustellaan niin pornosta, rahasta kuin vallastakin. Meidän kanssa on aiheesta keskustelemassa kirjailija Siiri Enoranta ja toimittaja Iina Mikkola. Mun nimi on Anu Pekonen ja mä juonnan tätä keskustelua yhdessä Siiri Siikarlan kanssa. Ja hyvää iltaa myös mun puolestani. Ihan mahtavaa, että seuraatte juuri tätä lähetystä. Metsätalk on tosiaan kolmiosainen keskusteluohjelmasarja, jonka me Tampereen yliopiston toimittajaopiskelijat järjestämme yhdessä pääkirjasto Metson kanssa. Me emme Anun kanssa pystyisi hoitamaan tätä hommaa ilman meidän sometoimittajia Katri Tarkkalaa ja Karoliina Ojalaa sekä tuottajaamme Salla Rajalaa. He huolehtivat siitä, että tekin siellä kotikatsomoissa pääsette mukaan tähän lähetykseen, joka välitetään suorana pääkirjaston YouTube-kanavalla ja Radio Moreenissa. Te voitte osallistua keskusteluun YouTuben chatissa tai Twitterissä käyttämällä hashtagia Metsotalk, eli hashtag Metsotalk tulille. Osuvimmat kysymykset otetaan mukaan tähän suoraan lähetykseen. Nyt olisikin aika pyytää lavalle meidän ensimmäinen vieras, toimittaja Iina Mikkola. Tervetuloa. Hellurei. Hellurei. Käy vaikka siihen istumaan. Yes. Sä oot Iina sanonut haluavasi rikkoa tabuja ja sä ootkin tehnyt sitä sun televisio-ohjelmien kautta. Iina Sydän pornosarjassa sä tutustut eri maiden pornotuotantoon ja Tilipäiväsarjassa puolestaan sä nostat esiin vaiettuja ongelmia suomalaisessa työelämässä, niin miten sä itse määrittelisit tabun? No tabu voi mun mielestä lähestyä silleen joko yksilön tai yhteiskunnan kautta, että jokaiselle ihmisellähän eri asiat on tabuja, sellaisia, mistä on vaikea puhua, mutta sitten meillä on myös yhteiskunnassa asioita, mistä voi olla vaikea ihan silleen käydä yhteiskunnallista keskustelua tai vähintään niin kuin syvää sellaista. Joten kyllä siihen tabuuteen liittyy aina se, että jostain aiheesta on hankala puhua ja sitten se rajoittaa sitä keskustelua, että kuinka syvälle se keskustelu voi mennä. Ja sitten on myös tietenkin eri syitä, että minkä takia joku asia on tabu, että siihen vaikuttaa niin kuin erilaiset normit ja valta-asetelmat ja kulttuurilliset syyt. Eli tabu on myös aina kulttuurisidonnainen kysymys. No, minkä takia niistä tabuista on sun mielestä niin tärkeää puhua? No, koska mä en näe, että tabuista on mitään hyötyä. Eli ne on mun mielestä aina vahingollisia. Siis se, että joku on tabu, niin se on vahingollista ja haitallista, koska se just rajoittaa sitä keskustelua ja meidän ajatteluakin jopa. Ja jopa sanastoa. Että tavallaan sen takia. Ja sitten se lopulta aiheuttaa aina inhimillistä kärsimystä, jos joku on tabu. Joo, ja nyt meidän on aika ottaa lavalle meidän illan toinen vieraamme, kirjailija Siiri Enoranta. Tervetuloa. Hei. Moikka. Siiri, sut tunnetaan erityisesti nuorten fantasiakirjailijana. Voitit pari vuotta sitten lasten ja nuorten kirjallisuuden Finlandia-palkinnon teoksellasi Tuhat kuolevan kirous, ja tänä vuonna olet jälleen ehdolla kirjalla Kesämyrsky. Olet käsitellyt kirjoissasi muun muassa nuorten välistä seksiä ja kuukautisverta. Miten olet päätynyt kirjoittamaan tällaisista aiheista? No, mä koen, että kaikista aiheista kannattaa kirjoittaa ja samoilla linjoilla olen kuin Iina, että tabut on tehty rikottaviksi ja että ne ei meitä hyödytä ja voi olla vahingollisia, niin olen halunnut normalisoida näitä asioita, että esimerkiksi just puolet maailman ihmisistä menstruoi, niin se on vaan niin turhaa ja harmillista, että niin luonnollinen asia kuin kuukautisveri voi olla vielä jotenkin jotain kamalaa ja kauhisteltavaa. No, millainen voima sun mielestä kirjallisuudella on tällaisten vaikeiden asioiden käsittelemisessä? No, ihan valtava voima. Kyllä mun mielestä kaunokirjallisuudella voi saavuttaa suurin piirtein mitä tahansa, että kun ihmiset voi samastua erilaisten ihmisten tarinoihin ja kohtaloihin ja mennä toisen nahkoihin ja kokea niiden kokemat asiat todella sen niin kuin hyvän tarinan ja mielikuvituksen kautta, niin
niin se on ihan eri asia kuin semmoinen jotenkin ulkokohtainen tuputtaminen siitä, että mikä on oikein ja mikä on väärin, että koen, että just sen empatian ja ymmärryksen kautta kaunokirjallisuus on todella voimakas työkalu. No, mitä te luulette, minkä takia joidenkin ihmistä on niin vaikea puhua niin luonnollisista asioista kuin vaikka seksistä ja seksuaalisuudesta? Kyllähän me puhutaan ihan arkisesti esimerkiksi syömisestä ja nukkumisestakin. Iina, sä voit vaikka aloittaa. No, se just liittyy tavallaan siihen, että ei me ollaan niin kuin kaikki kulttuurimme tuotoksia, että jos meidän yhteiskunnassa vallitsee joku sellainen ajatus siitä, että jotkut asiat on tabuja, niin ei se ole myöskään tavallaan kenenkään yksilön vika tai syy, että jostain on vaikea puhua. Mutta sitten jos puhutaan etenkin seksuaalisuudesta, niin se on aina myös tosi henkilökohtainen asia. Eli jos leikitään, tehtäisiin sellainen ajatusleikki, että meillä olisi sellainen yhteiskunta, joka olisi tosi avoin kaikille niin kuin seksistä ja seksuaalisuudesta puhumiselle, niin se voi silti voisi olla tosi vaikeaa jollekin yksilölle, koska se on niin henkilökohtainen asia. Ja sitten siihen liittyy myös samalla se ihan oikeus niin kuin yksityisyyteen, eli ettei tavallaan tarviikaan kertoa tai käsitellä kaikkea. Ja se sitten voi omiaan niin kuin tehdä asiasta vielä niin kuin hankalan. Mutta mun mielestä onkin tosi tärkeää erottaa se, että jos puhutaan vaikka seksipositiivisuudesta, niin se ei tarkoita sitä, että kaikkien pitäisi jotenkin suhtautua kaikkiin niin kuin yksilöinä jotenkin seksiin aiheena vaan ja ainoastaan positiivisesti, koska siihen voi liittyä myös vaikka traumoja. Mutta se tarkoittaa sitä, että meidän pitää pystyä käydä yhteiskunnassa sellaista niin kuin rakentavaa keskustelua ja avointa keskustelua näistä niin kuin aiheista. Joo, samaa mieltä kyllä. Ja just se, että kun sanoin, että tabut on tehty rikottaviksi, niin en tarkoita, että pitäisi jotenkin retostella kaikkien yksityisasioita julkisesti tai mitään sellaista, mutta nimenomaan se, että siitä ei tuomittaisi meitä, että niistä asioista halutaan puhua ja että ei päästäisi eroon semmoisesta kauhistelusta ja siitä häpeästä, mikä niin moniin asioihin liittyy, kuten just seksuaalisuuteen, ja se on kyllä meidän kulttuurissa vahvasti läsnä edelleenkin, vaikka toisaalta tuntuu, että seksiä tulee joka tuutista ja ehkä se onkin just semmoinen vastareaktio siihen häpeään, mutta on vielä matkaa kuljettavana siinä. Niin, ja toi oli hyvä toi just, että sä nostit ton häpeän esiin, koska se tavallaan häpeän pohjalle rakennettu yhteiskunta ja kulttuuri niin tekee just nimenomaan tosi monista asioista vaikeasti puhuttavan, että se häpeän tunne on tosi vahva ja jotenkin se on siis monelle kulttuurille tyypillistä, mutta uskallan väittää, että se on etenkin suomalaiselle kulttuurille tosi tyypillistä, niin kuin katsoa häpeän kautta tosi monia asioita. Mm. No, Ylen dokumentissa Siirin eriskummallinen elämässä Siiri puhut sun polyamoriastasi eli monisuhteisuudestasi. Siinä kohtaa, kun sä huomasit, ettei sellainen niin kuin perinteinen kahden ihmisen välinen parisuhde ole sua varten, niin millaista tietoa ja samaistumispintaa sä löysit silloin? Niin, ehkä mä en edes ihan hirveästi hakenut silleen tavallaan ulkopuolista tietoa, vaan lähinnä juttelin niiden harvojen ystävieni kanssa, jotka koki näitä samoja tunteita ja oli samanlaisia järjestelyjä, mutta nyt sen ainakin huomaa, että toi keskustelu on avautunut todella paljon tässä viimeisten vuosien aikana, että monisuhteisuus on näkyvämpää ja hyväksytympää, vaikka aina sitten vastareaktioita myös tulee helposti, mutta koen, että nykyään on paljon enemmän tietoa saatavilla. Toki niin kuin esimerkiksi jos ajatellaan vaikka avoimia suhteita ja sitten erilaisia niin kuin polyamorisia suhteita, niin meillä on kuitenkin aika vähissä sellaiset niin kuin vaikka esikuvat niin kuin tästä. Et jos ajatellaan sitä, että kuinka paljon vaikka media aina seuraa kaikkia niin kuin Hollywood-julkkiksia ja kaikkia myös suomalaisten julkisten, mitalien julkisten suhteita, niin ei tule mulla hirveän montaa mieleen niin kuin vaikka jengiä, jotka olisi silleen, että hei, me ollaan niin kuin polyamorisessa suhteessa, this is fine, tai että me ollaan avoimessa suhteessa ja this is fine. Ja mä vähän uskallan väittää, että tällaisia on, mutta niistä ei silleen kyllä vielä uskalleta sanoa, koska tavallaan pelätään, että menettääkö vaikka jonkun asemansa.
Että sen takia toisaalta on tosi kiva, että on vaikka dokkareita tai juttuista ihan ns. Tavistyypeistä erilaisista ihmisistä keskenään tekee, mutta mun mielestä me kaivattaisiin vielä sellaisia niin kuin, tavallaan esikuvia vähän eri tasolla tästä myös, että sekin voisi sitten muuttua. Joo, ja kyllä monissa polyamoriaa käsittelevissä jutuissa on vielä vähän semmoinen varottelun maku, että varokaapas nyt sitten, jos tällaista kokeilette, mutta eihän niin kuin missään varoitella kahden välisestä romanttisesta suhteesta, vaikka totta kai siinä on mun mielestä ihan yhtä pienet tai suuret riskit saada turpaansa kuvainnollisesti ja siis särkeä sydämensä ja mielestäni draaman määrä on ihan vakio riippumatta siitä, montako ihmistä romanttisessa suhteessa on. Joo, se on tosi tyypillistä ylipäätään mediassa, että jos joku aihe on tabu jollain tasolla vielä, niin sitä lähestyy aina negaation kautta. Eli just polyamoriset suhteet, avoimet suhteet, porno, seksi, seksuaalisuus ylipäätään. Että se on niin kuin, että hei, tässä on varmasti jotain ongelmia ja sitten katsotaanpa sitä kautta. Ja sitten se vähän niin kuin johtaa myös niin kuin väärille teille usein siinä keskustelussa ja just silloin asettaa, koska sitä katsotaan just sen tietyn normin kautta, että koska se niinku parisuhde on se normi, niin sen täytyy aina olla se ideaali ja paras, jolloin kaikki muut on vähän outoja, erikoisia, niin täytyy olla jotain enemmän haasteita kuin tässä toisessa, vaikka sehän ei ole mikään just fakta, miten niinku Siiri hyvin sanoikin. No mitä te luulette, minkä takia sen sellaisen niinku perinteisen kahden ihmisen välisen parisuhteen tai sit ydinperheen normi, niin minkä takia se on edelleen niin vahva? No sillähän on siis pitkät perinteet tavallaan, mitkä pohjaa uskontoihin hyvin vahvasti ja se niin kuin uskontojen vaikutus on niin kuin aivan jäätävä ympäri maailmaan. Puhutaan sitten niin kuin kristinuskosta, islaminuskosta, mistä eri tahansa niiden alahaaroista. Et ei sitä niin kuin, vaikka itse ei olisi uskonnollinen ihminen, niin sitä vaikutusta ei voi niin kuin kiistää. Ja sitten on myös ihan lait, jotka tukee näitä asioita. Et eihän meillä esimerkiksi voi mennä naimisiin monen ihmisen kanssa. Sehän on siis, ei se laki salli sitä, ja me ollaan vasta saatu Suomessakin vaikka vähän aika sitten vasta vaikka tasa-arvoinen avioliittolaki, joka on taas eri asia, mutta siis kuitenkin, että meillä on ihan tällaiset aika merkittävät instituutiot, jotka määrittää sitä meidän käsitystä, eikä ne noin vaan muutu ne asenteet. Toki eihän, siis meidän pitää aina jotenkin muistaa myös katsoa niin kuin kauemmas historiaa, että eihän aina myöskään ole ollut näin, että meillä on ollut joitain aikakausia ihmiskunnan historiassa, jotka tavallaan ehkä osittain oli jopa seksuaalisesti vapaampia kuin nykyään. Että se on semmoinen niin kuin, hyvä asia myös muistaa. Kyllä, ja nykyään just noista syistä, mitä sanoit, niin ainakin niin kuin viihde- ja mediakoneisto on jotenkin täysin myy sitä kahden välistä heteroparisuhdetta, sitä niin kuin kaikki valtavirta, elokuvat, sarjat, musiikki, mikä tahansa, kaikessa on niin kuin aina se päämäärä, että täytyy löytää se yksi oikea ja olla sen kanssa ikuisesti tai muuten on epäonnistunut. Ja tätä niin kuin tuputetaan ihan aivopesuun verrattavalla tavalla ihmisille, eikä siinä ei ole mitään pahaa, jos joku haluaa olla yhden oikean kanssa ikuisesti, sehän on kaunista ja ihanaa, mutta on muitakin mahdollisuuksia ja vaihtoehtoja. Niin ja sitten tämähän on just tosi hyvä pointti, tämä viihteen tuominen tähän, koska just mehän niin kuin ympäri maailmaa katsotaan tosi paljon vaikka niin kuin just amerikkalaista kulttuuria ja näin, niin sitten pitää just muistaa, että amerikkalaiset, jos jotkut on tosi silleen puritanista ja tosi vaikka niin kuin siellä niin kuin kans elokuvahistoriaa kun tutkii, niin nähdään se, että kuinka vaikka just se uskonnon vaikutus heijastuu elokuviin. Ja tämä näkyy myös, vaikka kun Italiassa on niin kuin 1900-luvun siinä alussa alkupuolella alettu tekemään elokuvia, että miten se on vaikuttanut niin kuin käsitykseen ja miten siellä just on ollut ihan ihmisiä, jotka on sanonut, että näitä asioita ei elokuvissa saa sitten olla, kun puhutaan alastomuudesta, seksuaalisuudesta, eri jotenkin muodoista. On ollut esimerkiksi sellainen vaatimus, että naisen pitää olla neitsyt, jos hän on jotenkin tässä nyt jotain hääsää. Ja joka on vaikuttanut jo ihan niin kuin niiden näyttelijöiden elämään ja plää, että nämä kaikki vaikuttaa tosi vahvasti. Ja sitten jos se on ainut kuva, mitä sieltä mediasta näkyy, niin totta kai se vaikuttaa meidän mieliin. Toki nyt positiivista on mun mielestä se, että mähän itse olen siis aivan totaalinen TVn suurkuluttaja. Mä oon katsonut elämässäni niin kuin vuosia varmaan telkkari, jos alkaisi laskea. Niin katsoa vaikka HBO Netflixistä, Yle Areenasta, mistä liet sarjoja, niin niissä on onneksi
paljon moninaisempi kuva nyt tässä ihan viime vuosina tullut kuin aiemmin. Ja se on tosi hienoa mun mielestä. Joo. No Siiri, sä oot julkisuudessa myös kertonut, että sut on steriloitu, sillä sä et koskaan halua lapsia. Sä kerroit meille, että se on herättänyt ihmisissä jonkin verran ihmetystä. Luuletko, että tähän sun päätökseen olisi suhtauduttu jotenkin eri tavalla, jos sä olisitkin mies? Kyllä, ihan varmasti. Kyllä se niin kuin valitettavasti on edelleen se sellainen normi, että naisen pitäisi lisääntyä ja nainen ei ole jotenkin kokonainen nainen, jos hänellä ei ole lapsia, että ei miehiin kohdisteta tässä asiassa niitä samanlaisia paineita ollenkaan. Mutta onneksi mun koko lähipiiri on ollut hyvin ymmärtäväinen, että ihan on päässyt hyvin vähällä, mutta olen kuullut kyllä muiden vapaaehtoisesti lapsettomien kokemuksia, että kaikki ei ole ollut yhtä onnekkaita, että on todella paljon semmoista vähättelyä ja kyseenalaistamista ja jopa niin kuin vihareaktiota myös ihan sairaanhoitohenkilökunnaltakin, joiden pitäisi olla ammattilaisia ja vain auttaa meitä, niin se asia on myös kovasti vielä kesken meidän yhteiskunnassa. Joo. No vähän samaan tapaan meidän yhteiskunnassa tytöt tottuu jo varhaisessa iässä piilottelemaan tamponeja matkalla vessaan sen sijaan, että he kulkisivat rohkeasti sinne kädessä. Minkä ihmeen takia meidät tällä tavoin opetetaan häpeämään naiseutta ihan nuoresta asti? Niinpä vieläkin, että halusin vaan tähän väliin sanoa sen, että kirjoitin tähän Tuhat kuolevan kirouskirjaani kohtauksen, jossa poika kysyy tytöltä, että joko on menkat alkaneet ja sitten onnittelee, että aiku kiva, ihanaa. Ja totta kai meille tällainen kuulostaa absurdilta, koska me ei olla vielä tuossa pisteessä, vaan me jotenkin kauhistellaan ja piilotellaan, mutta ei se ole mikään tähtiin kirjoitettu totuus, kuten ei mikään tabu, että näin tulee olla, vaan nimenomaan kulttuurisidonnaista ja kulttuuria voi muuttaa onneksi. Mulla oli itsellä tämmöinen menkkakokemus, kun mä olin tuolla Jenkeissä ja me oli siis työpäivä ja me kuvattiin itse asiassa Inasydän pornosarjaan sellaista demoa, sellaista niin kuin lyhyttä juttua. Ja sit mä tajusin jossain vaiheessa, että mun semmoinen mekko on ihan totaalisen veressä. Ja mä olin silleen, ei helvetti. Ja sit tietenkin se häpeä oli se eka tunne, mikä sit tuli, meni aivan niin kuin paniikkiin. Ja sitten mä just ajattelin, että no miten mä nyt sanon tän tälle mun kuvaajalle ja äänittäjälle. No en voinut muuta kuin sanoa sen, koska me oltiin menossa seuraavaan paikkaan. Ja mä olin silleen, että voisin verisessä mekossa sinne mennä. Ja sitten he suhtautuivat siihen niin upeasti, että just tämä kuvaaja oli silleen, että okei, mennäänkö hakemaan vaikka mun vaimon noita siteitä tai jotain, ja sitten se äänittää silleen, että okei, nyt vaan äkkiä johonkin kauppaan, mennään tuosta ja noin. Ja sitten me jostain huoltsikalta haettiin niitä siteitä, ja sitten me menin sinne, oli muut vessaa kuin sellaisessa hotellissa, ja sitten mä siinä sitten taas oli tosi erilainen reaktio, kun mä sanoin sille hotellityypille, että hei, voinko päästä vessaan? Sitten hän oli silleen, että oletko asiakas? Mä sanoin, että no en ole. No et sitten pääse. Mä silleen, että I'm bleeding to this floor, tai on this floor, että niin kuin, I have to get to the bathroom, että vuodan siis, että mä vuodan tähän niin kuin lattialle, että voinko nyt päästä tuonne vessaan? Se oli silleen, don't tell me more, että mene vaan. Että sille se oli taas niin kuin aivan mahdoton vaikea tilanne, ja se oli niin kuin jotenkin, tämä pieni episodi kertoi niin paljon jotenkin sekä niin kuin just niistä niin sisäänkirjoitetuista tunteista, mikä itselle siinä tuli, ja sitten näistä hyvin kahdesta tosi erilaisesta reaktiosta. Mutta että onhan se, eihän siinäkään kukaan niille tunteilleen mitään jotenkin voi, koska se on just niin opetettu, että tosi moni naiseuteen liittyvä asia on jotenkin häpeällistä. Ja jälleen kerran näihin menkkoihin liittyy ihan sellaisia niin kuin edelleenkin vaikka tosi monissa maissa ihan siellä suoranaisia häpäisytaktiikoita, että esimerkiksi Nepalissa, missä mä itse käyn neuvotellut naisten ja tyttöjen kanssa, niin siellä on siitä traditioita, vaikka että sä meet silloin, kun sulla on kuukautisessa, niin sut laitetaan johonkin niin kuin häpeä vähän niin kuin koppiin niin kuin muualle, eristetään, tai jotain sääntöä, että ei saa tulla keittiöön ja tällaisia. Näitä on myös ollut siis ihan Suomessa tällaisia vastaavia juttuja, niin ne elää meidän kulttuurissa tosi vahvasti. Ja tavallaan ylipäätään se ajatus, että tyttöys on automaattisesti jotain heikkoutta ja huonompaa ja ei tavoiteltavaa sen sijaan, että se olisi jotenkin ylistyksen aihe. Niinpä.
ja tällaisia tunteita ja odotuksia ei kohdistu kuitenkaan vaan naissukupuoleen, vaan kaikki sukupuolet saa niistä ihan osansa. Esimerkiksi masturboinnista puhuvia naisia yleensä pidetään rohkeina edelläkävijöinä, kun taas sit vastaavasti miehet voidaan nähdä tällaisina säälittävinä runkkareina. Osaatteko te sanoa, että mistä tämä saattaisi johtua? No mun mielestä se taas just liittyy suoraan tähän niin kuin toisaalta yhtä lailla kapeaan mieskuvaan. Eli siinä taustalla on se ajatus siitä, että jotta mies on miehinen mies, niin hän saa pillua ja nussii tuolla menemään kaikkea ja häntä koko ajan haluttaa. Niin kuin näin, jolloin jos hän runkkaa, niin silloin hän on epäonnistunut, kun hän yksinään joutuu vain olemaan. Eli niin kuin tosi tämmöinen, tämä oli niin kuin hyvin karrikoidusti sanottu, mutta tämä on se ajatus siinä taustalla, missä ei ole tietenkään mitään järkeä. Ja sitten siinä toisaalta niin kuin, voi olla se ajatus sit siihen niin kuin liittyen, että on yleensä tapana just nimenomaan tämä ajatus sitä, että etenkin miesten pitäisi niin kuin retostella vielä niillä niin kuin, jotenkin naisjutuillaan, jolloin sitten tuohon ei liity sitä, että se on tosi vahva arvoltaus. Mutta tietenkin tähän pitää vielä alleviivata, että naisten masturbointi ei ole samalla tavalla voimaannuttavaksi nähty asia kaikissa maissa. Eli me ollaan ehkä sillä tasolla, niin kuin vaikka joissain länsimaissa ja vaikka Suomessa, näin, mutta esimerkiksi Japani, jossa olen vieraillut, niin siellä se naisten runkkaus on ihan helvetinmoinen tabu, ja siellä siitä ei puhuta niin kuin sillä tasolla. Se on tosi häpeällistä ja niin kuin näin, ja siellä taas se miesten runkkaus on enemmän fine. Että tämä on mun mielestä myös tosi tärkeä muistaa tässä, niin kuin, että me katsotaan sitä helposti sit taas tästä niin kuin meidän suomalaisesta näkökulmasta. Joo, kyllä ne kaikkien sukupuolten kuvat on aika kapeita vieläkin, vaikka paljon ollaan menty eteenpäin. Ja mulla itsellä on vain herkkiä, pehmeitä miehiä ympärillä, niin mun on vaikea muistaa välillä, että Suomessakin se kuitenkin on vielä niin jotenkin kivikautista, että miehen kuuluisi olla jotenkin vahva, jyrkkä perheenpää, joka tuo leivän pöytään ja ei saa olla tunteita. Ja sehän on niin kuin ihan yhtä tukahduttavaa kuin se, että naisia jotenkin väheksytään ja pidetään heikkoina. Mutta että kyllä se on muuttumassa, mutta vähän vauhtia voitaisiin laittaa tähän prosessiin. Mm. Mun mielestä kans tosi liikuttavasti eräs hyvin läheinen mies sanoi, että hän esimerkiksi lapsena ajatteli niin, että en mä halua olla mies, kun miehet aiheuttaa niin monia pahoja asioita, kaikki sodat ja tälleen. Hän tietenkin kans karrikoi, mutta tämä oli se ajatus, mitä hän lapsena ajatteli. Ja se tuotti hänelle ahdistusta siitä miehuuden kapeasta kuvasta. Ja silti hän on mies ja näin, että sitten ei ole kyse, että olisi ristiriita jotenkin sen niin kuin oman sukupuoli-identiteetikaan, vaan juuri ristiriitaisen mieskuvan kanssa, ja se on tuottaa ahdistusta. Mun mielestä tämä on tosi tärkeä just tiedostaa ja ymmärtää, koska me Suomessakin puhutaan monesti siitä, että no täällä on niin kuin pahoinvointia, vaikka erityisesti miehet kokee sitä ja näin, että mistä se nyt sitten johtuu, niin kyllä se mun mielestä aika paljon menee siihen niin kuin kapeeseen mieskuvaan. Ja että tavallaan meidän pitäisi päästä siihen, että jokainen mies ja nainen ja kaikki muutkin eri sukupuoliset ihmiset, niin saisi toteuttaa sitä omaa sukupuoltaa juuri niin kuin haluaa. Mm, niinpä. Me ollaan nyt saatu yksi yleisökysymys, niin kuullaan se nytten. Tänne YouTuben chattiin on tullut tosiaan kommentti, eli nuoria sinkkuja, eli noin 20-30-vuotiaita, on jatkuvasti enemmän ja enemmän. Miksi nimenomaan nuoret eivät enää pariudu? Niin, sitähän on siis pyritty tutkimaan tietenkin. Me ei nyt ole tietenkään kummatkaan niin kuin tämän asian tutkijoita. Mutta mä en usko, että siihen on just mitään, mitä itsekin olen just näihin tutkimuksiin perehtynyt, niin mitään yhtä selittävää tekijää, varsinkin kun ehkä sitä voi niin kuin havaita vasta aika lyhyellä perspektiivillä. Mutta mä luulen, että silleen hyvällä tavalla siihen voi vaikuttaa siis se, että on tavallaan silleen avoin suhtautuminen maailmaan ja pariutumiseen, ettei välttämättä myöskään nähdä sellaisena pakkona, että heti kun on täytetty yli 18 tai sitä ennen, niin pitää olla jo naimisissa ja tehdä ne lapset, kuten on ollut vielä muutama sukupolvi sitten. Eli se.
ja sitten toisaalta, että pareutumisen tavat on muuttunut tosi paljon. Et jo edelleen musta on hyvä muistaa, että Tinder ja tällaiset on aika tuoreet juttuja. Ne on mullistanut myös sitä niin kuin jotenkin pariutumista tällaista. Että sitten ehkä vähän, se on myös semmoinen, niin kuin, että miten se nyt ottaa näin, mutta että onhan sitä myös jossain määrin tutkittu, siis ehkä vähän negaationkin kautta, että miten toisaalta esimerkiksi se, että me ollaan kiinni kännyköissä ja somessa voi vaikuttaa siihen, että me samaan aikaan ollaan tavallaan niiden kautta sosiaalisia, mutta sitten saatetaankin jotenkin itse asiassa olla vähän yksinäisempi ja eristäytyä niin kuin muista. Ja näin, että tärkeintähän kuitenkin on niin kuin oikeissa suhteissa, oli ne sitten parisuhteita tai monisuhteita, se lopulta, että sä kohtaat ihmiset niin kuin oikeasti. Niin se voi sitten ehkä vaikuttaa niin kuin jollain tavalla, mutta että, niin en mä usko, että tuohon mitään yhtä selitystä, tai en mä tiedä, oliko näissäkään mitään pointtia, mitä mä tässä selitin. Varmasti oli osa totuutta, ja mulle tuli mieleen ihailemani Liv Strömquistin sarjakuvat, joissa rinnastetaan niin kuin parisuhdemarkkinat nimenomaan kapitalismiin, tai että miten se niin kuin parisuhteiden ympärillä pyörivä sanasto on siitä kapitalismin sanastoa, että just, että joku on vapailla markkinoilla ja mikä on markkina-arvo ja että ihmisiä voi silleen shoppailla just vaikka noista deittisovelluksista, että ehkä siinä se inhimillisyys jotenkin vähän karisee, kun siitä tulee semmoista markkinaa. Niin, noi on esimerkiksi mun mielestä tosi just oksettavia sanoja, kun puhutaan ihmisistä, että jos jokainen miettii omaa ihmiselämäänsä ja kuinka arvokas se on, niin haluaisit sä, että siitä puhutaan tolleen tavallaan, että se on musta niinku aika jotenkin karu niinku kieltä. Toisaalta jos just ajattelee silleen taas sit sen positiivisuuden kautta, niin ehkä se on ihan tervettä, että me ei just rakenneta ehkä tulevaisuudessa myöskään kaikkea merkittäviä ihmissuhteita, vaan jotenkin sen parisuhdeajattelun ympärille. Eli kyllähän sulla voi olla täysin ihana merkityksellinen elämä, vaikka olisit sinkku koko elämässä, että jos sulla on vaikka hyviä ystäviä tai muuten niin kuin se perhekäsitys on laajempi, että mä niin kuin silleen positiivisesti ajattelisin sitä tota kautta, että se niin kuin merkitykselliset ihmissuhteet voi olla hyvin moninaisia ja näin, eikä se tarvitse olla välttämättä se niin kuin yksi ihmissuhde. Ja kyllähän se nyt näkee kaikista niin kuin erotilastoistakin se, että eihän se semmoinen niin kuin yksi ihminen läpi elämän näytä olevan muutenkaan enää semmoinen, mikä jotenkin onnistuisi. Että sehän se on niin kuin sarjaeroaminen on hyvin tyypillistä myös. Joo, kyllä mustakin näyttää, että ystävyys on nousussa selkeästi ja se on ihana asia, että ystävyyttä arvostetaan enemmän ja ymmärretään, että voi olla tämmöisiä valittuja perheitä ja kaikenlaisia yhteisöjä, että vaikka toisaalta just se romanttisen parisuhteen jalustalle nostaminen on edelleen tosi voimakasta, mutta ehkä siihen on tulossa rinnalle myös muita muotoja. Mm. Joo, ja mä kans uskon siihen, että kaikki tällaiset niin kun edes niin kuin ihmissuhteiden tasot, niin ei nekään ole silleen kiveen hakattuja, että ne voi koko ajan muuttua. Että just vaikka teknologiahan on jo luonut meille ihan eri tapoja olla suhteessa. Että on vaikka ihmisiä, jotka on suhteessa vain teknologian välityksellä, siis ihan vaikka parisuhteessa tai monisuhteessa. Ja se ei ollut mahdollista aiemmin. Ja me ei varmaan joskus edes ajateltu, että se on mahdollista. Ja sitten sama nämä ystävyyssuhteet. Voi olla ihan täysin tärkeämpiä ja merkityksellisempiä vaan digitaalisesti kuin ees toisaalta livenä. Ja sitten tämä voi vielä muuttua vaikka miten. Että sekin on musta tavallaan jotenkin hienoa, että kaikki eri tasoja voi löytyä siihen niin kuin tapaan olla ihminen. Mm, niinpä. Siiri, me vähän jo keskusteltiinkin sun kirjastasi 1000 kuolevan kirous. Ja samaisessa teoksessa sä kuvailet 14-vuotiaiden seksuaalista heräämistä. Anu lukee nyt tästä kirjasta lyhyen katkelman. Olimme kahden ja näkisimme, jos ovi avautuisi ja päästäisi valoa puutarhaan. Kenane tuoksui niin hyvältä, että minua pyörrytti ja hän vapisi vähän, kun kokeilin hänen vehjettään housujen päältä. Hän avasi housujeni nyörin ja antoi niiden valahtaa alas, laittoi molemmat kädet pikkuhousuihini. Hänen etusormensa livahti sinne, mistä olin liukas. Se oli niin kuin uisi sulassa lämpimässä karamellissa. Siiri, mitä täytyy ottaa huomioon, kun kirjoittaa seksikohtausta nuorten kirjaa? No mun mielestä se ei välttämättä niin paljon poikkea siitä, mitä aikuisillekaan kirjoittaisin, mutta mulle on tärkeää,
esimerkiksi tässä kohtauksessa oli se, että molemmat tuo sen selkeästi ilmi, että haluavat tehdä niin yhdessä, että suostumus on hyvin selkeä ja kun nämä henkilöt on rehellisiä toisilleen ja ketään ei huijata ja siinä ei käy mitenkään ikävästi tai että totta kai kaikenlaisista kokemuksista täytyy kirjoittaa, mutta mä halusin tällaisen kauniin hyvän seksikokemuksen näiden nuorten välille, että mun mielestä nuoria ei tarvii eikä pidä mitenkään suojella seksiltä ja se olisi ihan turha yritys muutenkaan, mutta että ehkä nuorille voisi enemmän tarjota just semmoista iloista, häpeästä, vapaata seksuaalisuutta ja niin kuin monet ei halua sitä ajatella, että lapsetkin on seksuaalisia olentoja ja samoin nuoret. Mä oon itse joskus 10-vuotiaana niin kuin alkanut esineellistää luokan poikia tosi törkeällä tavalla, että niin kuin näin se nyt vaan on ja sitä asiaa voi käsitellä jotenkin rakentavasti sen sijaan, että vaan kääntää katseen kauhuissaan poispäin. Niinpä. No tosiaan lapsia ja nuoria koitetaan suojella monilta asioilta, kuten esimerkiksi seksiltä ja väkivallalta ja päihteiltä esimerkiksi ikärajoilla, niin minkä takia näin tehdään? Voit Siiri vaikka aloittaa. Kyllä mä koen, että totta kai lapset ja nuoret tarvitsee suojelua tietyiltä asioilta, mutta se ei nyt kyllä meidän yhteiskunnassa oikein toteudu, että mitä niin kuin sallitaan ja mitä ei, tai että kaikenlaista tosi kammottavaa väkivaltaa näkyy hyvin normaalina osana kaikenlaista niin kuin viihdekuvastoa ja ehkä siitä uupuu just sitä, että nuorten kanssa voi sitten keskustella näistä asioista. Ihan turha on yrittää väittää kenellekään, että näitä asioita ei ole olemassa, mutta että jos ne voi kohdata jotenkin turvallisesti ja jos voi just vaikka silloin, kun näkee jostakin seksikohtauksen, jossa toista ei kohdella reilusti, niin sitten sanoo ääneen nämä asiat ja vetää huomioon siihen, että ei normalisoitaisi mitään yksipuolista ja niin kuin huonoa käytöstä. Niin ja sitten nuo ikärajat, jos puhutaan vaikka seksin kuvaamisesta, niin nehän on myös vähän liukuvia siinä mielessä, että sellainen materiaali audiovisuaalinen eli videomuotoinen materiaali, mikä luokitellaan jotenkin selkeästi pornoksi, niin on K-18. Mutta sittenhän on vaikka elokuvia, joissa voi olla aika pornahtaviakin vaikka kohtauksia, ja nehän sitten taas ei ole kaikki K-18. Sitten meillä on nimenomaan kirjallisuus, jotahan ei reitata siis. Voi olla tosi härskiäkin tekstiä, mutta se ei ole silleen K-18. Ja sitten se on yhtä lailla voi olla pornoa, mutta se ei ole niinku ikärajoitettu, että nekään ei niinku aina sinänsä, tai se on jotenkin hyvä ehkä tiedostaa, että nekään ei ole silleen kiveen hakattuja tai yksiselitteisiä asioita, että miten ne luokitellaan. Ja sitten myös jotenkin se, etenkin kun kanssa puhutaan myös niin kuin siitä, tai että se on just toi hyvä pointti tavallaan, että se voi olla tosi vaikea myös varsinkin monelle vanhemmille käsitellä sitä, että jos vaikka nuori katsoo pornoa, joka on K-18, mutta se silti sitä katsoo, ja mitä jos se niin kuin nuori siitä myös nauttii ja tykkää siitä, niin voit se sitten olla silleen, että no et nyt saa katsoa, kun se on K-18. Että tavallaan se ei ole mikään helppo keskustelu, mutta se keskustelu pitäisi pystyä niin kuin käymään. Ja siinä just esimerkiksi tärkeää olisi se, että aikuinen vaikka suhtautuu aika itse asiassa neutraalisti siihen asiaan. Eli esimerkiksi pornoon olisi mun mielestä tärkeää, että nuori saa itse muodostaa sen suhteensa, eikä niin, että jos vaikka nuori on sen verran rohkea, että pystyy sanoa, että hei katsoin pornoa ja se tuotti nautintoa, niin mun mielestä vanhempi ei missään nimessä voi reagoida siihen silleen, että vaikka itse ei fiilaisi pornoa, niin silleen kielteisesti, koska silloin se synnyttää nuorelle tosi ristiriitaisen ja hämmentävän tunteen. Tai sitten toisaalta, jos nuori ahdistuu pornosta, niin myös silloin vanhemman pitäisi pystyä niinku tarjoamaan työkaluja käsittelemään sitä ahdistusta. Eikä olla vaan jotenkin se, että no ei se nyt mitään. Tai jos itse fiilaa pornoa, niin olla se, että no se on vaan hyvä juttu. Että tavallaan siinä tarvitaan aikuiselta aika paljon sellaisia ihan niinku hyviä taitoja. Myös asettaa ne omat ajatukset ja tunteet syrjään ja kuunnella ja palvella niitä nuorten
niin kuin ajatuksia ja tunteita. Eikä se mikään helppo homma kyllä ole, että niin kuin on tsemppiä vaan kaikille vanhemmille ja nuorten kyllä. kanssa tekemisissä oleville. Ja mun mielestä voi olla vaikka vahingollisempaa, jos jossain TV-sarjassa henkilö väkisin pussaa toista henkilöä, mutta kukaan ei niin kuin sano sitä ääneen, että se oli väärin, kuin että sitten näkisi vaikka jonkun feministisen pornokohtauksen, jossa näyttelijät on suostumuksella ja onnellisina mukana, niin se on vaikeaa rajankäyntiä. Niin ja just esimerkiksi kun puhutaan tästä niin kuin väkivallasta, niin tosi moni meidän fiktiivinen teos, mitä nuoretkin ja aikuiset kuluttaa, niin rakentuu väkivallan kuvaamisen ympärille. Ja sitten me ei sitä, niin kuin, kyllä me sitäkin kritisoidaan, mutta musta on vähän läppä, että sitä ei kritisoida mun mielestä samalla tavalla kuin sitten vaikka välillä seksiä ja pornoa. Ja siinä on musta aika suuri vinooma, koska niin kuin väkivalta, kun se on nimenomaan väkivalta, ei ole koskaan oikein tai oikeutettua, mutta sitten suostumuksellinen seksi on aina jees. No tästä päästiinkin jo hyvin aiheeseen. Mulle on jäänyt omista yläasteajoista erityisesti mieleen semmoinen muisto, kun koulukaveri heijasti pornoa meidän luokan seinälle ja opettaja ei siitä ihan hirveästi ilahtunut. Ja monien nuorten seksuaalisuus herääkin just tälleen kouluiässä ja sit se saattaa olla, että he ryhtyy katsomaan esimerkiksi näitä pornovideoita. Niin mitä mieltä te olette siitä, että pitäisikö koulussa näyttää pornoa? No eihän sitä voi näyttää, koska se on K-18, että se sille ei voi, niin kuin, voi mitään, mutta että mun mielestä siitä pitää vähintään niin kuin keskustella. Ja esimerkiksi vaikka se Inasydän porno-dokkarisarja, minkä mä oon tehnyt, niin sehän on siis reitattu K-16, eli sitähän sarjaa voisi näyttää. Ja siinä näytetään esimerkiksi nimenomaan, miten sitä pornoa tehdään siellä ja näin. Että se olisi esimerkiksi ihan mahdollista ja en tiedä, onko näin tehty, mutta toivoisin myös, että tehtäisiin, koska mä itse silloin aikoinaan tein sen sarjan sillä ajatuksella, että etenkin nuoret niin vois katsoa sitä silleen ja ymmärtää ja niin kuin ajatella niitä tarkemmin niitä juttuja. Ja sitten mä oon nyt tänä syksynä, niin multa on julkaistu kirja Runkkarin käsikirja, jossa käsittelen nimenomaan pornolukutaidon käsitettä. Niin kuin tosi syvästi ja erittelen just esimerkiksi erilaisia stereotyyppisiä ajatuksia tai oletuksia pornosta, niin se pornolukutaito on asia, mitä mun mielestä kouluissa pitäisi opettaa ja sitä voidaan opettaa ilman, että näytetään välttämättä sitä pornoa, mutta sitten jälleen kerran kyllähän siellä voisi vaikka lukea erilaisia tekstejä myös ja näin ja sitten toisaalta myös miettiä vaikka joidenkin muiden kuvien kautta, että mikä on pornoa ylipäätään. Että tämähän on myös hyvin niin kuin kaiken sen pornolukutaidonkin ytimessä pohtia sitä koko käsitettä, mitä on porno. Eli meillähän on painettu Suomessa pornoa myös postimerkkeihin. Et puhun Tomo Finlandin näistä niin kuin homoeroottisista kuvista. Eli ei siinä ole mitään ongelmaa. Neitä voisi varmaan sitten katella siellä myös koulussakin, jos ne on kerta postimerkkeihin painettuja Finlaysonin lakanoihin. Että se on musta täydellinen esimerkki siitä, että miten hankala on välillä ylipäätään määritellä pornoa. Sitten jos sä menet someen, Instagramiin, selailet siellä kuvia, niin niille voi runkkailla aika monelle. Onko ne pornoa sitten? Mm. On ehkä osa ehkä ei. Että. Joo, nimenomaan sitä keskustelua olisi tosi tärkeää käydä, koska nuorilla on kaikilla tietokone taskussa jatkuvasti ja porno on kaikkien ulottuvilla. Ja niin kuin valitettavasti monet just katsoo sitten tämmöisiä epäeettisiä ilmaispornosivustoja, joissa ei voi esimerkiksi olla varma, että onko nämä näyttelijät suostumuksella siinä mukana ja onko ne täysikäisiä. Mutta mun mielestä tuosta olisi tosi tärkeää puhua kouluissa, eikä vaan ummistaa silmiä tältä ilmiöltä. Niinpä, ja sitten just tavallaan muistaa taas se niin kuin monitasoinen keskustelu, eli ei vaan negaation kautta, vaan myös niin kuin miettiä niitä, että mitä tavallaan asioita pitää ottaa esimerkiksi huomioon, että jos sä haluat kuluttaa vastuullisesti pornoa. Et mun mielestä se olisi tosi tärkeää, että koska me tavallaan tilastollisesti tiedetään, että suurin osa ihmisistä kuluttaa pornoa jossain muodossa, niin sitten tavallaan olisi tärkeää päästä niin kuin keskittyä sitten siihen, että me voidaan miettiä just siitä, että miten kuluttaa sille vastuullisesti, kriittisesti niin, että saa tavallaan jokainen saa sen parhaimman hyödyn siitä irti, että se on aidosti sellainen niin kuin lisäosa sun seksuaalisuuteen ja sitten muistaa myös se,
että pornon kautta voi oppia niin kuin muiden seksuaalisuudesta. Että se ei ole vaan semmoinen väline, että se on vain sinua varten välttämättä, vaan se voi olla väline niin kuin oppia myös muita ja tavallaan kasvattaa sellaista ymmärrystä ja niin kuin empatiaa. Mutta tähän tarvii just työkaluja. Et meidän seksuaalikasvatus on varmasti niin kuin maailman mittakaavassa niin kuin parhaimmistoa, mitä löytyy. Tai uskallan myös väittää, että täällä Suomessa on hyvin paljon vielä tekemistä niin kuin seksuaalikasvatuksen kanssa. Saatiin, että saadaan tämä pornolukutaito tähän messiin, koska myös medialukutaitoahan on alettu opettaa vasta sitten kuitenkin kanssa tässä vähän aika sitten. Mutta onneksi tilastot kanssa kertoo, että Suomessa medialukutaito on aivan siellä niin kuin kärjessä moneen muuhun maahan verrattuna. Joten mä näkisin, että Suomi voisi olla myös pioneeri tässä niin kuin pornolukutaidossa ja se on mun ainakin ihan henkilökohtainen missio. Et sen takia olen siitä myös tietokirjan halunnut niin kuin kirjoittaa. Joo. Nyt me oltaisiin taas saamassa yksi yleisökysymys. Kuullaan, mitä sieltä on tulossa. Joo, eli tänne chattiin on tullut kysymys Siirille. Millaisen vastaanoton Enoranta on saanut rohkeista kirjoistaan ja miltä se on tuntunut? Musta tuntuu, että mä oon päässyt tietenkin hyvin vähällä, ehkä sen takia, että kirjani on luokiteltavissa fantasiakirjallisuudeksi. Voisiko se johtua siitä, että kukaan ei ole huomannut kauheasti kauhistella mitään, koska sehän on taikaa ja sehän tapahtuu siellä taikamaailmoissa. Mutta mun mielestä just siksi fantasiakirjallisuus on niin hieno työkalu kommentoida meidän yhteiskunnan tilaa, koska sillä voi tehdä sellaista ei osoittelevaa ja ei saarnaavaa yhteiskuntakritiikkiä. Hyvin vähän olen kohdannut mitään negatiivista palautetta ylipäätään, että paljon positiivista onnekseni. Jossakin artikkelissa on joskus just kysytty, että saako näin kirjoittaa nuorten seksistä ja puhuttu siitä, että koska mä olen nuorehko nainen, niin mä saan kirjoittaa, mutta saisiko sitten vaikka joku vanhempi mies kirjoittaa, mikä taas on niin kuin miehiä kohtaan syrjivää. Ja totta kai jokainen meistä on ollut teini ja jokainen on kokenut sen seksuaalisen heräämisen joskus. Ja jokaisella on sisimmässään se tietenkin arka lapsonen, joka ihmettelee näitä asioita. Niin olen kyllä sitä mieltä, että kunhan sen tekee kunnioittaen ja opiskellen, niin kuka tahansa saa kirjoittaa mistä tahansa. Kiitos yleisökysymyksestä. Laittakaa niitä vain ihmeessä lisää tulemaan. Siirrytään sitten keskustelussa eteenpäin. Sä Ina mainitsitkin tuossa äsken jo tuon uskontonäkökulman. Eli tällä tabusanalla on alun perin viitattu pyhyyteen ja uskonnollisiin kieltoihin, mutta sitten kuitenkin viimeisen vuosisadan aikana kristinuskoasema länsimaissa on heikentynyt. Mitä te luulette, kulkeeko tämä maallistuminen käsi kädessä sen kanssa, että asioista puhutaan yhä avoimemmin? Sä voit vaikka Ina aloittaa. No kyllä mä uskon, että se kulkee siis siinä mielessä, että jos tavallaan ei nähdä, että on joku tämmöinen vahva instituutio, joka määrittelee kaikessa meidän tosi monia normeja, niin sitten se totta kai vapauttaa ihmisiä. Se ei tietenkään tarkoita, etkö sä voit silti olla ihan uskovainen ihminen ja kristitty ja silti puhua avoimesti seksuaalisuudesta ja suhtautuu liberaalisti asioihin. Että nehän ei ole sinänsä mitenkään ristiriidassa, mutta me myös tiedetään, että tavallaan on tosi monia tapoja tulkita myös uskontoa ja käyttää sitä uskontoa niin kuin vallankäytön välineenä. Ja meillä edelleenkin Suomessa on paljon sellaisia erilaisia uskonnollisia yhteisöjä, jossa harjoitetaan niin kuin mun mielestä tosi vahingollista henkistä väkivaltaa, joka liittyy nimenomaan seksuaalisuuteen. Et esimerkiksi vaikka siinä Runkkarin käsikirjassa yksi haastateltava kuvailee siitä, kun hän on tällaisesta niin kuin lestadiolaistaustasta, että kuinka se pornostigma, runkkaumistigma, biseksuaalisuuteen liittyvä stigma on vahingoittanut häntä ja sitten hän on onneksi päässyt niistä nyt niin kuin yli ja näin, mutta se on mun mielestä, meidän myös pitää mun mielestä uskaltaa käydä näistä keskustelua eikä myöskään vaan ajatella, että no nämä on jotain yhteisöjä, että he saa nyt tehdä mitä he haluaa, niin kauan kuin siellä tavallaan harjoitetaan asioita, mitkä niin kuin vahingoittaa ihmisiä, niin se ei ole mun mielestä ok, että kaikilla saa olla tietenkin just uskonnon vapaus, mutta se ei oikeuta niin kuin tällaisiin asenteisiin, joten siinä mielessä mä niin kuin
pidän sitä ihan positiivisena niin kuin kehityksenä sellaista tiettyä maallistumista, mutta että se on, ehkä se on myös sit sitä, että uskonnot kehittyy. Nehän on muotoutunut historian saatossa, joten ehkä meillä on jatkossa vähän niin kuin tällaista, en mä tiedä, liberaalimpaa uskontomeininkiä. Joo. No, mä itse luen iltarukouksen joka ilta ennen kuin mä menen nukkumaan. Ja se on sellainen asia, mistä mä en useinkaan kehtaa kertoa mun kavereille, koska he ei tee niin. Ja ihan yleisesti yhteiskunnassa niin usein se enemmistö ja valtaa pitävät määrittää sen, että mikä on hyväksyttyä ja mikä sitten taas ei. Miten teidän mielestä vallankäyttö luo näitä tabuja? No nimenomaan hyvin vahvasti, koska tavallaan ihan sama missä tavallaan, mistä lähtökohdasta tahansa, oli millainen instituutio tahansa, mutta tavallaan se on ihan selvää, että ne ihmiset, joilla on valtaa, niin on myös suuri vastuu siitä, että mitä arvoja ja normeja ja asenteita ja sääntöjä tavallaan noudatetaan, niin se on ihan tavallaan niin kuin kaiken keskiössä, ja se just ilmenee silleen tavallaan tosi isossa yhteiskunnallisella tasolla, mutta sittenhän se ilmenee nimenomaan myös vaikka pienemmissä yhteisöissä tai ihan perheissä ja näin. Et jos ajatellaan, että meillä on nimenomaan vaikka joku ihan vaikka vaan työpaikka tai joku kesäleiri tai mikä tahansa, ja siellä on aina vähän jotain hierarkisuutta, jos on. Ja sitten se, miten se joku siellä sitä valtaansa käyttää, heijastuu saman tien siihen, ja sitten tavallaan ne kokemukset taas sit heijastuu näiden yksilöiden kautta niiden elämässä eri paikkoihin, että siinä on myös hyvä aina muistaa ne jotenkin tasot. Se on aina potentiaalisesti vaarallista, jos jostain ylempää tulee alemmas jotain sääntöjä, niin kuin, että jos vallan asemassa olevat ihmiset pääsee sanelemaan muille, että miten tulee toimia, niin, ja siihenhän juuri auttaa keskustelu ja esimerkiksi tabujen murtaminen, ja että jos kaikkea voisi rauhallisesti ja hyvässä hengessä kritisoida ja kyseenalaistaa ja niin kuin yhdessä etsiä ratkaisuja näihin sen sijaan, että etsii vaan vastakkainasetteluja. Ja tavallaan se niin kuin hierarkisuuden poistaminen. Eli hierarkisuushan tarkoittaa nimenomaan sitä, että jollakin on niin kuin valtaa enemmän kuin toisilla, ja siinä on myös se niin kuin vallan väärinkäytön asetelma. Et meillähän voi aina olla eri asemia ja rooleja yhteiskunnassa, eri työnkuvia, mutta niin kauan kuin meillä on hierarkioita, niin meillä on tavallaan sellainen vaara sille, että joku käyttää väärin sitä niin kuin valtaansa ja luo niin kuin haitallisia normeja. No Ina, sä tosiaan käsittelet siinä sun tilipäiväsarjassa suomalaiseen työelämään liittyviä ongelmia, kuten esimerkiksi seksuaalista häirintää ja palkkatasa-arvoa. Tämän sarjan myötä suomalaiset on kertonut sulle aika rankkojakin tarinoita sieltä töistä, niin minkä ihmeen takia ihmiset sietää näin huonoa kohtelua niiden työpaikoilla? No, sietää myös tavallaan siksi, että jotenkin on pakko sietää. Eli valitettavasti monissa työpaikoissa on myös niin paska vaan tilanne, että tavallaan jos sä haluat pitää sen työn, niin sun on vähän niin kuin pakko sietää sitä. Ja mä sanon näin, koska eihän nyt kenenkään pitäisi niin kuin sietää yhtään mitään. Mutta meillä on tosi paljon sellaisia ihan niin kuin aloja, joissa on tavallaan niin syvällä olevat haitalliset rakenteet, jotka niin kuin edesauttaa tätä tavallaan ihmisten sortamista. Että sitten siellä on, ihmiset on niin kuin loukussa sen suhteen. Mutta mä väitän, että se myös liittyy just siihen asetelmaan, että meidän yhteiskunnassa monet asiat ei jotenkin kasvata ihmisten oman arvon tuntoa, eli sitä ajatusta, että hei, että mulla on niin kuin arvo ja minua ei saa sortaa ja alistaa. Ja vaikka mä toivoisin, että tavallaan tietenkin olisi niin, että meillä olisi sellainen, että meillä kaikilla olisi niin vahva oman arvon tunto, että me ei missään koskaan milloinkaan siedettäisi mitään epäoikeudenmukaisuutta itsemme tai toisiamme kohtaan. Mutta me ei olla niin voimakkaita. Ja sen takia, kun puhutaan jostain voimaantumisesta, mikä saattaa kuulostaa vähän lattealtakin sanalta nykyään, kun sitä käytetään myös aika paljon, niin siinä pitäisi ymmärtää se, että se voimaantuminen ei ole just toisaalta vaan mikään yksilön kysymys, vaan se on ihan yhteiskunnallinen kysymys. Eli kun me ihmiset ollaan kollektiivisesti voimaantuneempia, niin me silloin myös pidetään niin kuin laajasti toistemme puolta ja oikeuksista puolta. Ja tämä mulla just on tullut tosi vahvasti se fiilis, että sen takia olisi hyvin tärkeää kasvattaa sitä niin kuin jokaisen oman arvon tuntoa, koska se sitten heijastuu niin kuin vallankumouksen tasolla positiivisesti koko yhteiskuntaan. Ja itse asiassa tosi hieno, nyt vaikka ihan eilen tuli semmoinen yksi viesti,
tämmöiseltä tyypiltä, joka sanoi, että niiden työyhteisössä on ollut tällainen yksi henkilö esimerkiksi, joka on saanut toistuvia varoituksia ja hän on haitannut koko sitä työilmapiiriä. Ja nyt sitten tämä ihminen oli saanut sitten viimein potkut, koska he yhteisönä sitten uskalsi siihen puuttua. No sitten heti me käsiteltiin tämä siis live-radiolähetyksessä ja sitten sieltä heti tuli myös kommentti, että mitä te ilakoitte siitä, että nyt joku sai potkut. Mikä on musta kans silleen, niin kuin, että erikoista, että minkä takia sitten jotenkin myös niin paljon pelättäisi tällaisia tilanteita, koska siinähän kyse on ollut siitä, että tämä yksi henkilö on luonut niin kuin paskaa usealle eri ihmiselle, jolloin se pitäisi olla itsestään selvää, että jos hän ei varoituksista huolimatta opi, niin hän ei saa sabotoida niiden muiden työyhteisöä. Tämähän me ymmärretään heti, jos me puhutaan rikoksista. Että jos joku tekee rikoksen, hän saa rangaistuksen ja toivottavasti oppii sitten siitä. Mutta se on jännä, että me ei niinku työelämästä puhuttaessa välttämättä ihan tajuta näitä tasoja. Että siellähän tapahtuu siis myös ihan rikoksia ja sitten saatetaan työpaikallakin ajatella silleen, että no me nyt vaan katsotaan se vähän nyt tässä, annetaan vähän varoitusta ja hän saa nyt täällä vuodesta toiseen sabotoida kaikkia. Et se on niinku tosi jännä, että meillä myös työmaailmaan liittyy tosi tällaisia niin, eri tason vähän niinku sääntöjä ja normeja kuin sitten muuhun elämään. Joo, no tässä tilipäiväsarjassa käsitellään myös tätä palkka-asioita ja rahahan on perinteisesti suomalaisessa yhteiskunnassa yksi tämmöinen tabuaihe. Niin miten, ootteko te ikinä tuntenut häpeää teidän palkastanne? Siiri, sä voit vaikka aloittaa. Joo, se on jännä juttu, että kun mä oon aina lapsena ja nuorena tottunut siihen, että ei oo paljon rahaa tai että on niin kuin aina saanut vaatteet päälle ja ruoan pöytään, mutta että ei ole ollut ylimääräistä sillä lailla. Niin nyt kun viimeisinä muutamina vuosina on ollut jonkin verran rahaa, niin mua hävettää se, että mulla on rahaa. Ja siihen liittyy varmaan tämmöinen huijarisyndrooma sitten, että kun mä saan tehdä mun ihanaa unelmatyötä ja mulla on niin kivaa töissä kotona pyjamassa sängyssä, niin kuin tulee semmoinen, että apua ansaitsenko mä tämän, vaikka se apuraha, mitä suomalaiset kirjailijat parhaimmillaan saa, niin on vielä hyvin alhainen kuukausipalkka, mutta koska mä oon tottunut elämään niin pienellä, niin mulle se tuntuu niin kuin, että ihan käsittämättömiä rahavirtoja vaan tulee ja se on hävettänyt mua ja se tuntuu oudolta ja niin kuin tuntuu vähän oudolta puhua tästä nytkin. Mutta se on niin, että se jotenkin me hyvin paljon arvotetaan itseämme ja toisiamme vaikka rahan kautta. Ja että se raha on joku mittari jostain. Ja senhän takia siitä puhuminen on vaikea myös monelle. Ja just toi, että tavallaan mulla vaikka esimerkiksi itsellä lähipiirissä on niin kuin tosi eri tasoisesti tienaavia ihmisiä. Sellaisia, jotka on työttömiä ja tulotaso on köyhyysraja. Ja sitten ihmisiä, jotka on niin kuin todella hyvätulosia. Niin sitten tavallaan itse välillä miettii sitä, että okei, no kehtaanko mä nyt sanoa vaikka jotain omaa palkkaa, koska sitten joidenkin silmissä se on, niin kuin, tai se on vähemmän kuin noiden, mutta sitten se on reilusti enemmän kuin noiden. Eli siinä on aina tavallaan se vähän niin kuin elementti siinä, koska sä sitten jotenkin liikaa suhteutat sitä muihin, vaikka se semmoinen vertailu ei pitäisi olla mikään se niin kuin lähtökohta tai tilanne, mutta että totta kai sen takia palkoistakin puhuminen olisi tärkeää avoimesti, koska et me tavallaan voitaisiin päästä yli siitä, että se raha ei saa määrittää niin kuin kenenkään ihmisarvoa ja sitten toisaalta ymmärrettäisiin sen, että eri töistä saa eri verran rahaa, kun niihin liittyy eri vastuita tai jotain eri muita juttuja ja toisaalta sen kautta me voidaan myös sitten kyseenalaistaa, että no onko oikein, että joku saa tämän verta tästä vai pitäisikö hänen saada enemmän, koska se vastuu on vaikka niin suuri tai jotain, tai pitäisikö hänen saada vähemmän, tai onko se bla bla bla. Että sitten me voidaan käydä sellaista syvää keskustelua, eikä sitä keskustelua sitten hallitsisi häpeä ja kateus, mitkä on helposti ne tunteet, kun puhutaan rahasta. Ja niiden kautta keskustelu ei ole järin rakentavaa välttämättä. Niinpä. Ja ihmisillä on tosi paljon sellaista turhaa ylpeyttä silleen, että en voi ottaa apua vastaan, koska olen niin ylpeä ja sitten sen takia joutuu suuriin vaikeuksiin. Ja että jos vaan rahasta voisi puhua paljon avoimemmin kaikenlaisista palkkatuloista ja tilanteista, niin se voisi rikkoa sitä kierrettä. No me ollaan puhuttu tästä nyt häpeästä, mutta mitä muita tunteita tabuihin liittyy?
No pelko ja just toi vaikka kateus myös toisaalta, mutta pelko on hyvin vahva tunne, että se toki liittyy siihen häpeän tunteeseen, mutta usein se niinku pelko siitä, että mitä vaikka muut ajattelee, millainen olen muiden silmissä, millainen on asemani tässä koko maailmassa, yhteiskunnassa, yhteisössä, perheessä, lähipiirissä, näin, että tavallaan et esimerkiksi jos vaikka nostaa jonkun asian esille tai puhuu siitä, niin miten se muuttaa ihmisten kuvaa sinusta sen jälkeen ja mitä siitä seuraa. Ja meillä on myös todistetusti tilanteita, että kun jotkut rikkoo ja avaa tabuja, puhuu jostain asioista, niin he saa siitä myös paskaa niskaansa, joka on just tietenkin nihkeetä, koska sitten se tekee, niin kuin, luo sitä pelon ilmapiiriä enemmän ja tekee siitä puhumisesta vaikeampaa. Toisaalta samaan aikaan, kun sitten joku puhuu, niin se myös rohkaisee ihmisiä, jolloin se rohkeus on myös toinen tunne tai asia, mikä liittyy sitten tabuuteen tai tabuihin. Sehän on niin kuin parhaimmillaan todella voimakas ja upea asia, jos voi murtautua siitä omasta tabustaan ulos ja nimenomaan voimaantua ja huomata, että ei elämä loppunut tähän ja mut hyväksytään silti ja ehkä noi ei hyväksy, mutta niiden ei tarvii ja että voi jatkaa eteenpäin. Niin kyllä se on tavallaan hyvin oleellista kaikissa tabujen murtamisessa, että pääsisi jotenkin ainakin osittain eroon siitä pelon ja häpeän ja kateuden tunteesta, koska sit jos ne hallitsee hyvin vahvasti sua, niin ei pysty sitten pääsee tavallaan eroon niistä. Ja taas sillä niin kuin yhteiskunnallisella tasolla, että jos ne on niitä tunteet, mitkä määrittää meidän arvoja jopa yhteiskunnan tasolla, niin niin kauan ne tabutkin pysyy yllä. Valitettavasti. No, niin kuin tässä keskustelussakin on tullut ilmi, niin näitä tabuaiheita voidaan murtaa ja pelkoja voidaan hälventää sillä, että puhutaan asioista niiden oikealla nimillä. Kaikkeen ei kuitenkaan tarvitse puhua esimerkiksi omasta seksuaalisuudestaan, jos se tuntuu itsestä, niin kuin, jos se ei tunnu hyvältä. Niin mitä te haluaisitte sanoa sellaisille tyypeille, jotka ehkä vähän punastelleet tämän keskustelun aiheille? No sen, että se punastelu on mun mielestä täysin ymmärrettävää ja se on niin kuin ihan tämmöinen perusreaktio, että sen kun punastelee. Ja ehkä sitä kannattaa just tutkia sen takia, että miksi punastuttaa tai minkä takia joku. Sehän on aina itse asiassa paras tunne, kun joku on vähän semmoinen epämukavuusalueella tai epämiellyttävä, niin silloin ollaan jonkun oikean äärellä, silloin ollaan jonkun kehityksen äärellä, että ottaisi ne vähän ikävätkin tunteet vastaan ja tutkisi niitä, eikä yrittäisi niinku vetää tavallaan niinku kiinni itseään. Samaa mieltä ja sitten, että jos voisi keskustella ihmisten kanssa ja jos joku tuntuu oudolta tai pelottavalta tai joku ihminen edustaa jotain kummallista ajattelutapaa, jotain mikä on itselle tabu, niin että jos siitä voisi vaikka nätisti kysyä toiselta, että en ymmärrä tätä, voitko selittää, että mulle ainakin ei mua koskaan haittaa, jos multa kysytään asioita, että se saattaa harmittaa, jos joku tulee kertomaan mulle, että toi sun elämäntapa ei voi toimia, mutta että jos sanoo, että hei mä en ymmärrä, että mikä tää juttu on, niin totta kai siitä voi puhua. Ja sitten ehkä sellainen niin kuin ajatus, että jos sun eka reaktio kaikkiin asioihin on jotenkin tuomitseminen tai tällainen, niin sitten kannattaisi jotenkin siihen erityisesti pysähtyä. Että aina jos tunnet itsessäsi tuomitsemisen tunteita, niin pitäisi hetken niin kuin miettiä, että mistä se johtuu ja mistä se niin kuin kumpuaa ja milloin se on aidosti relevanttia, milloin ei. Joo. No, miten paljon näistä asioista pitää puhua? Että missä kohtaa tabu ei enää olekaan teidän mielestä tabu? Kohtaa ollaan puhuttu tarpeeksi? No sitten, kun tavallaan ei koskaan olla mistä asiasta varmaan puhuta tarpeeksi. Aina pitää jatkaa sitä puhetta, mutta tavallaan se tabuus ehkä poistuu siinä vaiheessa, kun minkään tasoinen keskustelu jostain, niin ei herätä jotenkin sellaisia just kieltäviä, tuomitsevia tunteita, vaan sellaisia, niin kuin, että voidaan käydä mahdollisimman monitasoista keskustelua hyvinkin vaikeista elementeistä ja kaikilla eri nyansseilla ja oikeilla tiedoilla, niin ehkä sitten niin kuin voidaan olla jotenkin siinä jotenkin pisteessä. Ja sitten ettei se reaktio olisi se, että täällä nyt käydään tällaista shokkikeskustelua, koska sehän on just semmoinen, että silloin se kumpuu siitä tabuajattelusta. Että se voisi olla itse asiassa tosi neutraali se suhtautuminen. Hyvä vastaus.
tähän onkin hyvä päättää mielenkiintoinen keskustelu. Ina Mikkola ja Siiri Enoranta, kiitos, että pääsitte meidän vieraiksi. Kiitos. Ja kiitos myös pääkirjasto Metsolle keskustelujärjestelyistä ja Tampereen kaupungin nuorisopalveluiden pajastolle, jotka huolehti menestyksekkäästi tämänkin keskustelun tekniikasta. Ja ennen kaikkea kiitokset sinne kotisohville, kun olitte seuraamassa keskustelua ja osallistuitte siihen aktiivisesti chatissa ja Twitterissä. Metsotalk-keskustelut tallennetaan ja ne voi myös jälkikäteen käydä katsomassa tuolta Tampereen pääkirjaston YouTube-kanavalta. Viikon päästä järjestetäänkin sitten syksyn viimeinen Metsotalk ja siellä keskustellaan taiteen säännöistä ja taiteen tehtävästä yhteiskunnassa. Ensi viikolla näille sohville istahtaa kirjailija Sirpa Kähkönen sekä kirjailija ja oikeustieteiden tohtori Jarkko Tontti. Tervetuloa siis seuraamaan keskustelua myös silloin. Nyt oikein ihanaa keskiviikkoillan jatkoa.